Mistä? Kaikki pelit. Veto. Joo. Kaikki pelit, selvä. Ihan kaikki. Tämä on siellä hyppii se on. Joo, tässä ihan veneen vieressä. Mitä vittu? Kaikki pelit, ui vittu. Mä seison paikan päällä. Kuis hyvä? No täällä on 8 metriä. Ei mitään hätää. Tästä mä ajan vähän lähellä. Mä seison. Hyvättelen teille nurin vittu oma paikan. Saa. Siellä on jumalauta ihan paljon merta siellä. Siellä. Paljon merta. Se on paljon merta. Niin. No. Mutta siellä on saatana hyvä ahvenpaikka. Missä? Tonne ulos? Joo. Siellä tulee monta matala paikkoja. Sitten se tulee se lähette talliboota. Joo. Sinne ulos se menet, jos sä haluaa lohta. No joo. Talliboota. Tää ei oo pitkä matka yli. Perkele sä näe Eesti siellä toisella puolella. Joo, yöllä joo. Tuolla? Onko siellä Eesti? No helvetti. Eikä lähdetä... 80 kilometriä. Eikä lähdetä hakemaan yksi kerran toki kameliin. Teen valokuva. Siellä on paljon lintuja.